Onko täällä Teemun luona joku käymässä? Jopa Teemun kämppiksi. Teemun Spiritboxiin voit myös vastata. Haloo? Käykö se usein täällä? Miksi sä suljet Teemun ovea? Voisitko se tehdä sen tänäänkin? Joo, mutta älä sulje sitä sit silleen, että mä taas lyön nenää siihen. Ei, kun sulje just sinne. Koputa. Kuuletteko te ton? En mä tiedä, kun kuulee omia. Mikä? Ei kun mä kuulen sanoja. Tää kuuluu joku töksähdys vähän väliin. Mitä nää numerot tarkoittaa? Se on toi radiotaajuus vaan. Joo. Joo, mä tiedän, että me tullaan täällä yleensä hyvin toimeen, mutta vaikka mä oon tän hyvin suojannut kaikilta teiltä muilta, niin jos tää joku nyt on, niin kannattaa itses tuoda esille. Mä oon kuullut monta kertaa jonkun kumman kolahduksen tästä suunnasta. Toki juu, ei oo sähkölaitteita kyllä. Ne kolahdukset siis. Tää on puutellut, että elää kansi tässä. Juu, mutta ei se tarkoita, että ei sitä voi siirtyä sinne päin. Ei. Mitä? Tässä näytti yhtäkkiä vitosta tässä. No, mutta siinä on kännykkä. Kännykästä lähtee semmoiset pulsseja. Mä ajattelin, että toi ovi mua kehtaa, että se olisi aika jännä, kun sen saisi kiinni. Kyllä sä nyt voit laittaa sitä kiinni, jos sä haluat, vaikka mä kiellänkin sitä aina. Tai pyydän. Mikä se on? Se on uudestaan.
kopautus pöytää vasten äsken. Hyvin hiljainen, mutta mä oon ihan varma, että se on kamerassa ainakin, koska se on kyseinen pöytä, missä kamera on. On siinä niinku väliin, kohtaa. Kun EMF-mittarissa on väliin, kohtaa sitä. Lähteekö tästä jotain? Mitä? Mitä? Saunassakin voisi koittaa tällä. Tästä kello oli. Onko sulla tässä kämpässä sauna, vai onko se joku yleinen? On se tossa noin. No mennään. On vessassa. Jos sulla on semmonen... Ainahan niitä ihmisillä on. Joo. Ai niin joo, se on täällä joo. Maailma kehittyy. Niin, juu. Ei tietenkään. Tai tosta tulee varmaan aika hyvin. Koputa. Tuo voisi melkein nauhoittaa johonkin. Laittaa demoninen nauru. Toi on viiva-aikaa hyvä touhaa. Huuda jotain niin kovaa, ettei se ainakaan ole naapurista. Alkuasentoon. Onko Ellu täällä? Onko täällä kissa? Pala alkuasentoon. Mä kuulin äsken kuiskauksen. Onko täällä joitakin muita olentoja kuin me kolme ja kissa? Sammuta taskulappu, tossa on toivalo, sit tulee vähän valoa. Niin joo, aivan. Goodbye. Maaginen levilamppu. Onko täällä joku? Onko täällä ketään?
Oletko kiusannut Teemua? Tule tänne. Ei ole kuultu 3 minuuttia. Aika suhteellista. Ei ole vaikea. Mä jatkan tästä. Ei sulla ole mitään väliä, miten se Vittari sanoo. Onks tää joku? Koputa. Sitten mä oon silleen niinku parikymmentä minsaa tuolla yksin. Ja silleen. Joo. Kuka täällä on? Nosta mun EMF-mittari 5, please. Miksi täällä on niin painostava tunne?
Teemu tuu tänne. Teemu tuu tänne. Kerropa nyt sitten jotakin. Minkä takia? Miksi täällä on painostava tunne? Oliko se tuossa pari minuuttia sitten semmoisen suriseva humina? En mä tiedä. Katsotaan haluatko. Semmoinen. Joo. Katsotaan haluatko. Kesti vähän aikaa. Sano Teemulle hyvää yötä. Koputtamalla. Onko mun kotona jotain vahvempia, siis kotopaikassa Perniössä jotain vahvempia olentoja, joita te kunnioitatte? Mä oon aina sanonut teille, että te saatte asua täällä, jos tykkäätte. Mua ei haittaa, kunhan ette tee vahinkoa. Mutta te saatte kyllä puhua, jos haluatte. Siitä ei ole vahinkoa. Kertokaa toki, mitä mieleen tulee. Ja sanokaa nyt herran aika jotain, mun soi koko ajan vaan Godsmack päässä. I'm not the one who's so far away when I feel the snake bite enter my veins. Ei kyllä mulla on semmoinen tunne, että tästä tuli jotain EVP. Mä oon ihan varma kun mä käyn tuolla läpi. Hey you spirits who lie here, I don't know who you are, but I want to hear about your words. What you think, say what you will, it's alright. Hei, jos olet täällä, hyppää tuota mittaria sille ihan pikkasen edes.
yhdellä pykälällä. Hei, jos sä tunnet itses heikoksi, niin ota tosta lampusta, tosta myrskylyydestä voimaa. Siinä on batteri, siinä on sähköä. Ota siitä. Ei, kun nyt 5, 4, 3, 2, 1. No kui kello vessaan. Ja se tullut ulos se. Eikö mun mielestä se meni varmaan röökille, mun mielestä se meni ovesta. Ei se tuu sieltäkään sisään. Se jäi sen. No löydän se spirit boxi, vaikka mä en siihen puolakkaan täällä No joo. kauheasti, mutta on se Joo, sitten mielenkiintoista. Se voi olla ihan hyvä finishi tähän. Tää on kisuki. Se kissakin oli täällä. Säntäs sun perässä ulos. Oli vai? Oli. Joo. Mitä asiaa sulla on? Käykö se usein täällä? Ei toi nyt koita iskeä sua. Koitanpas. Hehe. Se on vaan kattoo. Sano uudestaan se nimi, minkä sä aikaisemmin sanoit. Onko täällä varjoihmisiä? Onko ihmisillä varjoja? Shadow people, ne sanoo englannissa. Onko täällä heitä? Is there shadow people around here? You know the same people, Ghost Hunters, you know the TV series, people with the cameras and all the shit. They sometimes, in rare occasions, get in videos some shadow figures that look like dark figures in over the background. Are there any of those here? Just say if there are some of those here. Kuuliko sä mitä se sanoi everyone? Can you say something about that? It's free speech. You can say whatever you want. Puhe on vapaa. Sä voit sanoa mitä tykkäät. Täällä on nauhoitus päällä, vaikka toi kunnon kamera sammukin. Kaveri nauhoittaa kännykällä, joten sä voit ihan mitä vaan sanoa. Se tulee ääniraidalle kuuluviin ja ehkä Spiritboxistakin kuuluu. Puhe on vapaa. Jotta ollaan aivan varmoja ja jotta myös uskotaan, niin sano uudestaan, mitä olit sanomassakin. En.
Kyllä nyt täytyy mennä nukkumaan. Jaha, haaveet nyt